Wow. Tsekatkaas toi. Vakkarikama on homopornossa. Ei ihan mun tyyppi. No mikä on, jos toi ei oo? Sellainen, joka kattois mua päin. Jaana! Se tuli! Sori, eikä sun sattunut. Ei, mut kuka tuli mitä? Se mies, josta sä oot hihkunut koko viikon. No, avaa nyt. Jaana, miksi et sä avaa? Siis koska mä ajattelin itkeä hetki aikaa. Ei, älä huoli, kato. Mä tiedän aina, ketkä noista tulee toisen kerran, ketkä ei. Ei mitään hätää, sä et näe näistä tyyppiä. Mä tajusin just. Nolattuani itteni naisten vessassa lähes alastamaan ihanan miehen edessä, että kaikki mun elämäni vuodet, kaikki hikiset kuukaudet, tunnit, kaikki on mennyt hukkaan. Mistä sais ees? Siinä puoli tuntia aikaa, josta voisi olla ylpeä, jolloin mä saisin jotain aikaiseksi. Jaana, tämän takia mä just halusin selittää, kun... Ai toi mitätön hiiri vai? Joo, Jaana on meidän hiiri. Siis I don't get it. Sä oot Suomen kuumin tuottajalupaus ja sit sä painat tollaista käpykyläharmaa. Hetkinen nyt, tässä nyt ei todellakaan ole kyse mistään seksistä tai mistään sellaisesta, vaan siis... Missä minun ateriani on? Mun 13-vuotias pikkusisko. Se kuolee. Mitä sä oot 25? Mistä sä mitään tiedät? Niin, ja sä oot 35 ja sä oot edelleen täällä. Onks Jaana täällä jossain? Ai, sä oot siis Ville. Joo, Ville. Ville Raska. Daniel. Jaanan miesystävä. Jumalauta, jätkä! Tällaista pikku palleroa, kun tällaista pareskeet, niin... Sun mies pitää sua! Ei. Mutta ei mun kanssa. Unohdetaan koko tää juttu. Saanko mä edes kantaa teidän laukkuun? Tyttyy. Mä osaan kyllä pelastaa ihan ite itteni. Vaan tarkoitan, että älä jumita. Ja nyt olisi joku hätänä. No olisiko tää torstai-ilta, jos se ei olisi? Ei hätää!